Voisitteko te ottaa mun lapsen? Kiitos, se juoksee koko ajan mua pakoon. No, mitä mieltä sä oot, Lucia? No tietty. Lapset on kivoja, vaikka ollaan kyllä itsekin aika lailla vielä. Okei. Moikka! Saan sen kiinni. Lähellä. Ai, anteeksi. Au. Ui, pikku piunokaan pienokoiseni. Löysit hänet. Jähmäiti. Kiitos. Saatte palkan toki. Wow. Tuossa, sinulle. Kiitos. Tämä on kyllä tosi hieno. Sä saat olla iloinen, että sä sait tän. Eipä mitään. Nyt kotiin. Kaunis. Timo. Joo, se on kyllä tosi kaunis. Tavataanko huomenna? Joo, tuut sä vaikka meille kello 10. Aamulla. Joo. Moikka. Nähdään sit meillä. Aha, kello onkin aika melkein 10. Mä lähden kävelemään. Mä voisin mennä taas katsoa sitä kaunista Timoa.